Päivitellään tänäänkin. Päivitellään, päivitellään. Hyvää päivittelypäivää. Päivitellään. Miksi tääkin paska on tän näköinen? Miksei tuolla näy noin saapuneet, mitä tän nyt pitää lukeakin? Miksi? Miksi tää on tällainen? Sit tuolla lukee tollasta. Tonne kun menette klikkaamaan, niin ei sekään toimi. Ei se homma etene mihkään. Kyllä taas ahistaa kaikki. Miksi ei tuolla näy mitään? Miksi tää on tällainen? Vittu. Seinää lähtee kaikki kohta. Jaahas. Nyt se on paistettava jauheslihat. Jauheslihat, ettei ne pilaannu. Saatas kun menee tänne pannuun. Jauheslihan paisto on ruvettava. Miksi tämä pussi aina vuotaa verta? Siinä on luomulihaa. Luomulihaa. Joo, ja tietenkään ei ole paperia. No niin, nyt on taas paperia. Joo, saas nähdä. Kävin tuossa Wordin sivuilla taas piruuttani tutkimassa noita sähkövikajuttuja, niin kyllähän niitä aika helvetistä siellä voi olla, että täytyy vissiin päästä Wordin paskasta eroon, kun se nyt sai sen leimattua ja sen verran kuntoa, että se liikkuu. Ei ikinä enää Wordia saa tänään. 90-luvun Toyota korkeintaan tilalle. Kaik paras saatana. Tollasia sähköpaska-autoja. Vittu, niille ei tee kyllä mitään. Sanon suoraan saatana. Tuo nykyajan tekniikka on ihan persestä. Tukku murhetta saatana. Perusasiat ei edes toimi, että auto ei käynnisty ja tälleen saatana. Mitään järkeä. Tai siitä sen enempää, mutta saas nähdä, paljon siitä sais väliin rahaa. Tai siis en mä, vittu mä ostan joku tonnin auto, mut sais siitä edes jotain hyvitystä. Näin saapi nähdä, mitä homma etenee. Näin on näkynyt vaihtoa lähtee, että ollaan paska saatana, kun voi luottaa. Vitun kalliiks taas tulee toikin köyhälle. Taas lainailet rahaa jostain. Seli seli, ahistaa! Tei siitä sen enempää. Otetaan löysin rantein. Ei huolen häivää. Nyt alko se lihaton lokakuu. Lihaton lokakuu tässä Laslolla, lihaton lokakuu alkaa. Siitä vähän herpamarea tänne joukkoon. Hyvä suola, jokohan riittäisi. Missäs meillä oli pippurit? Siitä vähän piripirisekoitetta. Eiköhän se riitä, se ei muuten varmaan muuta tarvikkaa. Tässähän on jo mustaa pippuria, kaiken maailman pippuria sekaisin, niin se riittää tällä kertaa. Joo, paistellaan tässä nämä jauhelihat nyt ja tiedän mitä muuta keksitään tänään, vaikka hernekeittoa. Täällä on vielä vanhaakin lihaa. Kai ne vielä on syötävissä, viime viikon lihoja. Täytyykin vissiin maistaa tänään hernekeittoa ja laittaa ne sekaan.
Mutta tällaista täällä Kennossa. Mielenkiinnolla odotellaan puhelinsoittoa. Siellä on tollain hieno ruska keli. Joo. Pitäisköhän katsoa tosta tollaset elokuvat pois. Blu-ray. Blu-ray. Mikä tää on? Avaruusolioiden hyökkäys. Joo. Kyllä, on se. Muutenkin toi Varmaria-auto niin sanottu, niin on vähän turhan iso Laslolle. Vähän pienemmälläkin pärjää. Ja oli vähän sellainen heräte. Ostos muutenkin, saatana. Olis vaan pitänyt joku japsi hommata. Hondan tilalle, mikä oli helvetin hyvä peli. Edelleen vituttaa se homma, saatana. Meni köyhän autoriminaalit hajottamaan. Olis voinut katsoa saman tyylis tilalle vittu jotain Toyotaa. Vie vähän ainetta ja näin. Pitää saatanan ylimääräisiä. En tiedä. Joku saatana 90-luvun auto. Tilalle ehkä paras. Maksimissaan 2 000 hintaa. Jos tossa sais vaihdos sen verran, niin vaikka päikseen. Saa nähdä. Joo, tässä paistellaan lihaa. Voishan tässä periaatteessa saman tien tehdä hernesoppaa. Otetaan täältä kattila. Tuohon vähän vettä. Mennään hernekeitolla tämä päivä. Tällaista olisi taas sitä Lidlin. Joku sanoi, että on ehkä samaa kuin jalostajan. En tiedä sitten, mutta maistetaan. Maistamme! Tämäkin hernekeittopäivä. Reikäähän ei tänne pohjaa kannata ikinä laittaa. Se on näin vaikea tyhjentää sitten, että saa kaikki täältä pois. Ei kyllä me muijakellu, että pitää lusikalta sieltä väkisin vääntää. Kukin tyylillään. Ota lisää vettä. Noin. Pistetään noin lihatkin tonne joukkoon jo, niin tulee ruoka saa. Noin. Hyvää makua. Vähän suolaa, normisuolaa. Noin. Siitä sitten kiehautamme sen. Kyllä. Ja tämä tästä iloksi vielä muutu. Tulis nyt Kenossa saatana joku 20 000 rahaa. Niin. Pääsis Laslo kuiville. Näin. Toisaalta, vaikka ei olisi autoa ollenkaan, niin ei sekään nyt mikään ongelma ole. Hankaloittaa tietysti vähän liikkumista, mutta ei sekään nyt mikään ongelma. Kauppaa tässä nyt pääsee joka kävellen tuohon, se on tuossa sen verran lähellä on kaupat. Että eihän se mikään ongelma, mutta onhan se mukavampi hoitaa kaikkia juttuja ja pääsee ajelemaan maaseudulle ja näin. Sairaala välillä helpompi käydä. Jos tarvii jo tällaista. Tottumuskysymys.
Mut joo, jatketaan taas päivitystä jossain vaiheessa, jos siltä tuntuu. Tänäihin jauhenlihan paisto kuviin.